mua on niin paljon pommitettu virkamiestasolta, paloviranomaisten tasolta tuolla Urjalassa. Et nyt mulle tuli kirjelmä Tampereen palolaitokselta, että olen edelleen nuohonnut Urjalan kunnan alueella. Niin mikäli asiaan ei tule muutosta, he vie sen asian johonkin eteenpäin. Sitä mä en tiedä, mihin ne vie. Mutta mä oon pienyrittäjä ja tulosvastuussa omasta työstä. Jos mut tilataan töihin, niin totta kai mulla on oikeus ottaa se työ vastaan. Ei sitä mikään lakikielä, mitä täällä silloin yritystoimintaa pitää, jos se yrittäjä saa yrittää ja tehdä töitä niin jos niitä kerran tarjotaan. Puhuin äsken tästä imurin puuttumisesta ja jatkaisin vielä hetken tätä imuritarinaa. Seuraavana vuonna tämä uuneihini yksinoikeuden ominut nokkikolari ilmoitti taas tulevansa, jolloin sanon, että kyllä se sopii, mutta imurilla varustettuna, etteivät paikat mene entistä pahemmin tukkoon. Nuohoojan apulainen saapui tavallisen kotitaloustohottimen kanssa, jonka pölypussin kautta hienojakoinen noki levittäytyy tasaisesti koko asunto. Teillä noki ja tuhka menevät autossa olevaan säiliöön. Paljonko te velotatte tästä loistavasta laitteistosta? En velota yhtään mitään. Se kuuluu tähän työn kuvaan työkalut. Te olette sitä mieltä, että kun nuohoja tulee paikalle, niin sillä pitää olla muutakin kuin lusikka-haarukka yhdistä. No kyllä, mulla se käsitys on, että työkalut pitää olla. Että mies on sellainen, millaiset sillä on työkalut. Että lapset ne leluilla leikkii. Anna Otsamo tutki ammatin harjoittamiseen vaikuttavia taustoja. Nuohousalan keskusliiton toimitusjohtaja Juhani Jyrkiäinen sanoo, että Suomessa nuohooja ei saa toimia vapaasti, kuten toimivat maalarit, muurarit ja kirvesmiehet. Pelastuslaki kuulemma säätelee asiaa. Sisäasiainministeriön neuvotteleva virkamies Johanna Hakala sanoo, ettei laki lainkaan tunne nuohouspiirejä, mutta että alueen pelastustoimi päättää nuohouspalvelujen järjestämisestä ja päättää perittävistä maksuista. Pelastuslaki ei siis estä nuohoojaa toimimasta toisen alueella. Siihen tarvitaan kuitenkin pelastusviranomaisen lupa. Millä tavalla nuohoustoiminnassa toteutuu työn vapaa liikkuminen ja vapaa hinnoittelu? Se ei käytännössä toteudu muuta kuin silloin, jos alueellinen pelastustoimi sallii sen, että kiinteistön omistaja voi itse järjestää ja tilata tämän palvelun omassa kiinteistössä. Ja se on harvinaista, että sallii? Se on hyvin harvinaista, että kyllä käytössä on tämmöinen piirinuohousjärjestelmä kaikista yleisimmin, suurimmalla osalla maata. Tämäkö sotii niitä periaatteita vastaan, joita te virkanne puolesta olette turvaamassa? Kyllä, että olemme juuri kun tämä pelastuslakia uusittiin 90-luvun lopussa, niin tehtiin silloin aloitteita siitä, että kiinteistön omistajan vapautta valita nuohouspalvelun tuottaja ja niin lisättäisiin. Ja aiomme sen nyt tässä seuraavan, kun tulee pelastustoimilainsäädäntö mahdollisesti mietittäväksi nyt tämän PARAS-uudistuksen yhteydessä, niin uudestaan palata tähän asiaan. No onko se oikein, että vahvistettu hinta johtaa siihen, että asiakas maksaa hyvästä ja huonosta työstä saman rahan? Ei, kyllä hinnoittelussa pitäisi laadun ja hinnan olla kohdallaan. Ja jos tämmöistä tapahtuu, että työn laatu on huonoa, niin pitäisi olla yhteydessä sinne alueen pelastuslaitokseen. Pelastuslaitokset kuitenkin valvoo näiden nuohoojien työtä. Minä teen sen työn, mitä asiakkaat, jos ne vaan pyytää mua nuohoamaan, eli siivoamaan. Tämähän on yksinkertaisesti siivoamista. Mulla on verokirjassakin lukee ammattina siivooja. Et ei tämä ole sen kummosampi ammatti kuin mikään muukaan ammateista, muurareista tai sähkömiehistä tai muistakaan. Te puhutte ihan asiaa, mutta on teillä mahtavat vastustajat. On. Mulla on Tampereen aluepelastuslaitos vastassa ja todennäköisesti on näitä nuohoijakin, jotka on lainausmerkeissä piirinuohoijia. Viime perjantaina viimeksi tuli semmoinen soitto, joka Urjalassa, että mä oon tehnyt siellä hänen alueellaan nuohoustöitä edelleen, että kun ollaan kerran kavereita, niin hän nyt soitti sulle. Mä oon aivan niin, että saathan säkin tehdä töitä, missä sä haluat. Ja niin sit sanoi, että kun mä oon siellä sotkennut
kiinteistöjä, paikkoja ja jättänyt tukkoon, niin ihmettelen vaan, että nuori poika rupeaa mulle tommosia puhumaan. Ja mä nyt käyn jo 60, oli 15 kun oppipojaksi aloitin ja tää on nyt 25 vissiin tää kaveri. Niin mä sille kyllä kerroin, että kyllä se 5-vuotias lapsi paremmin kävelee kuin 1-vuotias lapsi. Ja varmaan ei ole tommosia vehkeitä käytössä kuin teillä. En mä usko, että on. Mä en tiedä muiden työkaluista, ei kukaan mulle ole vehkeitänsä näyttänyt. Mä aikanaan näytin noita Espoon paloasemalla. Katsottiin vähän niin kuin pitkin nenän vartta. Siivoustöitä teen kun sen minkä osaan. Että. Tervetuloa toistekin. Niin, kiitos.